Io, io. Hiela, hiela, hoi. Kotkot siellä ja kotkot täällä. Siellä täällä kotkot. Joka puolella kotkot. Osaakohan toi vaari soittaa? Läppäs katso. Mitäs se tuolla Koitetaan. Missä tästä näin? Läppäs katso. Tanssiks sä vähän kun vaari No soittaa? niin. Tikkalli, tikkalli, lalla. Sä voit tanssia kun äiti kuvaas. Ne tanssi nyt. Me tanssiin, niin otetaan kuva. Äiti kuvaas. Sun vuoro. Kato. Me tanssiin kun vaari soitti. Koitetaan. Sinne niin. No niin. Aiku hienosti. Niin? Tanssi vähän. La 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 la. Iiala oi. La. Sanoks sä, että hyvää äitienpäivää? No, sinähän osaat hyvin. Hyvää äitienpäivää. Sanopas sitten englanniksi Happy Mother's Day. Kyllä Happy ne oppii Mother's tommosen Day. asian yhtä lailla kuin suomen kielenkin. Älä laska. Wow. Kyllä se on hyvä, kun on moni kieli.